Niin, se olisi Muveksi tässä taas terve. Tämän videon aiheena on vain ilmoittaa teille, että mä oon nyt jakamassa tätä mun pääkanavaa taas kahtia. Ja tämän on tarkoitus olla vain hyvä asia, eli tämä säilyy yhä ja edelleen ja tulee aina säilymään pääkanavana. Eli tänne tulee vlogit, funnypostivideot, maatalousvideot. Tämä tulee säilymään aina vain maatalouskanavana. Mutta siitä on tullut tosi paljon kommenttia ja näin päin pois, kun mä teen noita kameravideoita, puhun paljon kameroista, niin tämän kanavan on tarkoitus siirtyä kokonaan pois siitä, että ei puhuta kameroista, ei tehdä mitään näitä kamera-aiheisia videoita, tietokone-aiheisia videoita, muuta kuin että mitä nyt liittyy tähän tämän kanavan videoihin sillä lailla. Mutta on tullut kanava Muveksi Tech, ja tuossa juuri sinne editoitumassa video, tai no renderöitymässä mä sain sen juuri editoitua. Ja sinne vaan tilaamaan, jos kiinnostaa kameravideot, valoista kertovat videot, äänistä, ylipäätänsä videon tekemisestä, tietokoneesta, tietokoneen osista, tietokoneen rakentamisesta, kaikista tekniikasta, kännykästä, tekniikasta ylipäätään, itse ajavista autoista, missä minä tiedän, mitä tänne sinne kanavalle tulee sitten tulemaan. Mutta tämä pääkanava säilyy yhä tällaisena vlogikanavana. Justiinsa fanipostit, justiinsa jotain valtroja voi tulla koeajoon, me en tiedä, voi olla, että menen tässä joskus valtroille koeajamahan oksalta, ehkä tulossa jotain lumilinkoa testiin, ehkä jotain kauhaa, kaikkea on silleen tulossa, maltakaa odottaa, tää on tällä hetkellä vaan ei oo oikein sitä maatalousaiheista, että tämä kanava tällä hetkellä vaan on vähän epäaktiivinen ja mä en sille tavallaan voi mitään sillä lailla, kun ei vaan oo, meillä ei oo maataloushommia sillä lailla, pitää katsoa Luttisaaren kanssa, että ehkä mä saan mennä sen Massika-projektia vähän kuvailemaan ja jeesailemaan siinä ja voi sieltä sitten tehdä omallekin kanavalle jotain juttua ehkä. Tosiaan Luttisaarella on pikku massikka-projekti, vähän entisointiprojekti, käykää kattoo, jos entisointi kiinnostaa. Mutta tämän videon oli tarkoitus olla tänne lyhyt ja ytimekäs, että kaikki ainakin jaksaa kattoa. Tällainen infovideo, eli jos tekniikka kiinnostaa, niin Muveksi Tech on kanava, mikä kannattaa tilata. Ja löytyy muun muassa tämän kanavan tiedoista, ja mä palaitan tämän videon kuvaukseenkin siitä linkin. Meitä kiittää. Kiitos sen, kun katsoit tämän infoluontoisen videon. Me nähdään ensi videossa ja nähdäänkään. Moikka moi, moi, morjes, pip, pip, piu.